Joo, okei. Nyt on valmis. Olemme saaneet toimitukseemme vaksin. Siis ei mitään talonmiestä, vaan siis puhelinvaksin. Voi perseen suti, mä en muuten oikein osaa tätä ehveä sanoa. Mä oon ollut ihan selkeästi lapsesta asti tällainen niin kuin ähväsokee. No joo, mennään silti. Lähden ohranjyvään viikoksi. Muistatko kesän sen kuuman, kun hiki pukkasi pintaan? Kun aina aurinko vaan peitti hehullaan, koko smurfi vaan. Suur smurfi varjossa istui, se enää mietti ja jaksoi. Viimein se huikasi meille, nyt mentiin. Me otettiin uimarenkaat, me otettiin lepotuolit. Ja eväiksi leipiä smurfattiin sekä mehua messiin. Oh yeah, oh yeah, me lähdettiin smurfirantaan. Oh yeah, me jaksettiin kaikki evätkin kantaa. Oh yeah, oh yeah, me lähdettiin smurfirantaan. Oh yeah. On sitten biitsille. Tultiin, ja käytiin huilimaan hiekkaan. Silloin taivaalta aurinko smurfas pois, voi ei. Mutta patti vaan huusi, kun alko sadetta mättään. Ollaanpa märkiä valmiiksi nyt, niin haittaako mitään? Haittaako mitään? Oh yeah, oh yeah. Kyn käninää.
hiljaisin. Tervehti niin kuin ystävää, niin eteenpäin. Mä jatkoin talsien ja hymyillen. Mä lauloin raikuen. Alkoi hämärtää, kuusen latvat. Ja jopa myös sen välkyn pulinaa. Lumeen painuneet, mä näin omat askeleet. Ja lähdin takas seurailemaan. Näin smurfimaa, kun saavuin reikin.